Hyvää huomenta. Tänään olisi tarkoitus vaihtaa transporteri venttiilikoppa. Tää on 2 litraa turbodieseli vuosimallia 2014. Tähän vaihdetaan jo nyt 4. venttiilikoppaa. Ne siis lähtee vuotamaan täältä. Tuolta juuresta vuotaa. Tää on jo 4. Ei kun tää on 3. Nyt vaihdetaan 4. Vähän eri merkkinen. Siinä on jonkun verran purettavaa ennen kuin pääsee itse koppaan käsiksi. Katsotaan mitä meitä löytyy täältä. Ja tää on nyt tosiaan niin tommosesta paikkaa. Äkkiseltä näyttäisi ihan samanlaiselta. En tiedä tosiaan miksi täältä juuresta alkaa. Olikohan se nyt täältä juuresta vai tosta? Joo, niinku tuolta. Tuolta noin. Ei muuta kuin aletaan purkaa. Tuli pien haava. Kävin paketoimassa. Keskisormi. No niin. Noin 40 minuuttia meni, että päästiin tähän tilanteeseen. Seuraavaksi olisi suuttimien irrotus. Mulla on siellä niihin semmonen erikoistyökalu ja sittenhän me saadaan jo toi koppa irti. Suuttimista sen verran, että niitä ei voi kääntää ympäri. Siellä on ilmeisesti jonkunnäköinen kuulosysteemi tuolla sisällä, että sitten jos se menee jumiin sinne, niin niitä ei sitten, ne pitää käyttää huollossa tai ostaa uudet. Niin täällä on tommonen hieno systeemi, mihin ne laitetaan pystyyn ja pysyvät siellä. Ja tämän verran osaa sieltä on nyt otettu irti. Ei muuta kuin stay tuned. Joo, ekaksi kävin hakemaan tämmösen liukuvasaran ja sitten on tämmönen sarja. Oliko, mä en nyt muista mitkä näistä oli tonne, mutta tää niveli joudutaan ainakin laittamaan suuttimen päähän. Ja olisiko ollut tää ensimmäinen tämmönen adapteri. Sitten mä lähden tuolla vasaralla, minkä äsken näytin, niin mä lähden sillä hakkaan niitä suuttimia tuolta ylöspäin irti.
No niin, koppa olisi irti. Täältä pitää nämä reunat hyvin putsaa ja ettei olisi mitään paskaa siellä välissä. Ja tässä nyt se on se vanha koppa. Joo, ei kai siinä ei muuta kuin hommia. Nah, I ain't trying to look rich with no watch or no ice. I make my own moves, I need a boss in my life. I'm added to the hustle, yeah, the co-op is my wife. On this road to the top, I don't stop for no lights. You better pick up and give me this money like it's a stick up. You're the type to want a six-pack but never do a setup. You're on the grind now, living out your best life. When that don't exist, just like your sex life. And on the dating apps, all you get are left swipes. I know what you're worth, just like an ex-wife. So drop that up for shit, you're looking silly, bro. You ain't no bad boy, my bro works for Diddy, bro. It ain't no biggie though, I know you see me glow. Instead of giving props, you wanna act like you didn't know. And all these looks from these guys ain't a fact to me, cause I can tell it's just small dick energy. They think I can't tell, small dick energy is all that I smell. You better talk to me nice, you better talk to me nice. With your girls with me, she's all fully nice. If I turn the charm on, then it's all for their time. No niin, nythän se olisi kasattu ja se olisi totuuden hetki, käynnistyksen aika. Käytetään virtoja pari kertaa päällä ja siellä on ollut suuttimet irti, täytetään järjestelmä dieselillä. Tykkää vähän polkea polinta samalla kun käynnistelen. No niin, sit vielä kolmannen kerran. Sieltähän se käynnistyi. Seuraavaksi olisi koeajon aika. Lähden jonkun 10-15 kilometrin lenkin tekemään ja kone on samalla lämmin, vaihdetaan öljyt tähän vielä ja katsotaan, että onko vuotanut enää. Joo, tosiaan koeajolla käyty ja venttiilikoppa ei enää vuoda, mutta semmonen tuli koeajolla, että öljyn painetta nolla ja vilkuttaa punaista öljyvaloa. Sitten se sammuu, on hetken pois ja sitten se tulee taas uudestaan. Nyt selvitellään, että mikä siellä voi olla vikana. Mitään vikakoodia ei näytä olevan ja näillä eteenpäin. Moro! Uusi päivä, uudet kujeet. Transporterilla taas koeajolla ja vielä ei ole sytyttänyt öljyvaloa. Kaikki tuntuisi olevan ok. En tiedä mikä siellä on ollut sitten. Yhtäkään vikakoodia ei tosiaan ollut ja öljyn pohja irrotin ja sielläkin tuntuu olevan kaikki kunnossa. Ja nyt sitten 10 kilsan lenkki ja